kopissa on ihan tyhjää. Ja syy on tämä. Eli tänään meillä nyt otetaan, no ehkä se näette täältä paremmin, farkut ja teepaita. Eli nyt ollaan ottamassa kuvia ihan sivustolle ja markkinointiin yhtenäistään touhuu. Ja meillä on yhdessä Codersia ja Genesia. Ja siellä on Joona kuvaamassa. Tovarin parhaat tyypit. Ja tämä on nyt poikinut juttu nimenomaan sieltä juttutuokiolta. Elikkä päädyttiin, että me tarvitaan niinku yhtenäisempi kuvitus, järkevämpi kuvitus. Meillä on sen takia niinku pajat ja kaikki. Tässä tulee niinku, no tää selkeyttää, ainakin toivottavasti. Ja nyt meillä vielä sitten kuvia varten, meillä on täällä tämmönen. Oikeasti otetaan kunnon kameralla. Une ei ole ihan täydessä hapeessa tällä hetkellä, mutta power through, että päästiin tänne ottamaan nämä kuvat ja sit pääsee taas loppuviikoksi sitten sairastamaan. Semmonen Genesin ryhmäkuva. Miksi semmonen kuva? Se. Voimanainen. Voimanainen. Selfie-hetket. Joo, se vahvita. Sen sain juuri tuolta. Nyt alkoi Codersin kuvausvuoro täällä. Une aloittaa. Oona odottaa innolla omaa vuoroaan. Ja kaikki tykätään olla valokuvattuina. Ei paineita, mutta nyt on kyllä hassuttelukuva standardit sitä aika korkea. Aika korkea. Ei niin nyt olisi myös tarvittu, että on helpompi niinku semmoinen rapu siellä taustalla. Oliko se ihan hirveet? Traumaattisia kokemuksia kesätöistä. Täällä taas kaikuitse vähemmän. Nyt on kuvauspäivä paketissa. Oli yllättävän rankkaa vaan olla kameran edessä. Kävin sitä varten parturissakin. Eikö olekin tyylikästä. Ja nyt, mulla on täällä terapeutilta saatu uusi tämmönen iso pöytä. Niin nyt mä ruokailen. Ja sitten olisi agendana tuosta nurkasta koneiden ja juttujen purkaminen. Entinen konepöytä keittiöön, entinen sivupöytä ainakin tällä erää parvekkeelle ja sitten koko ton roinan kasaaminen tälle pöydälle ja mulla on nyt tämmöisiä johtokouruja hankittu Ikeasta, jossa on ruuvit kyllä, niin nyt on sen tarkoitus kaikki tuo johtohelvetti tuolta paketoida sitten tuohon pöydän pohjaan kiinni. Ja myös tuli Elisalta paketti, jolla saadaan tuo uusi kaapelimodemi toimintaan. Koska tällä hetkellä mä oon ollut nyt omalla tommosella varaa 4G-netillä, kun ensin tuli tuo modemi, sit jouduin tekemään äkäisen twiitin, että Elisa, eikö näissä kannattaisi olla kaapelit mukana? Ja jälkeen oli unohtanut kaapelit, niissä kuuluisi tulla kaapelit mukana. Niin nyt ne sitten tuli jälkikäteen. Tämän nurkan uusiminen olkoon nyt agenda. Ja nyt on täällä pirtin pöytä ja täällä uusi setup. Sohva paikallaan, sohva kiinni pöydässä, johdot jotakuinkin manageroitu. Mun akkuni vähissä, että voi käyttää salamaa, joten sopitaan, että ne on about kunnossa, kun ne ei nyt tästä näy. Ja mulla on täällä tämmönen lisälamppu, jonka tarkoitus olisi nyt auttaa sitä, että mä pystyn tässä konepisteellä ollessa kuvaamaan myös hämärällä silleen, että mun naama näkyy. Testataan sitä, onko se nyt saman tien. Eli eron aikalla on nyt tässä. Tässä mä oon nyt ilman valoa ja tässä valon kanssa. Se ero ei ole iso, mutta mun mielestä tarpeeksi, että tää nyt niin kun musta saa selvän ilman, että on ihan rakeista. Joten yksi asia voitettu. Toimistolla hyvin kiireetön aamu.
Huomasin, että alkuviikon häsellysten takia mulla ei ollut mitään ruokaa toimistolla, hirveä nälkä. Sitten tästä kun ääneen valitin, niin Oona pelasti, että hänellä oli chicken burgeri jääkaapissa, joka oli nyt menossa myös viikonlopun ajalta turhaksi, koska vaikka on torstaipäivä, niin huomenna on Illusion, joka alkaa semmoisella jonkunlaisella etkoiltamilla jo tänään. Eli huomenna ei ole toimistolle tulossa, niin oli sitten tämän viikon osalta, no, mennyt jutut hälläkin vanhaksi, joten minä uskottelen nyt itselleni, että teen palveluksen, vaikka oikeasti vaan riistän työntekijöitäni heidän loukiin. Ja lämmitän sen nyt vielä pannulla, että saadaan nyt vähän tää aamu vielä tämmöisellä hienommalla startilla käyntiin, koska toimistollakaan ei ole ketään. Kaikki muut on kesälomalla. Ja myöskin Une on sairaana nyt. Se eilen hyvin tsemppasi valokuvauksen, mutta ei se kipeänä aina ole kivaa. Nyt sitten vaan minä ja Oona ollaan toimistolla ja yhtä meidän huonetta rempataan, eli on tuolla myös joku remppatyyppi. Eli Oasiksella illusioni alkaa. Nyt on lätkät haettu, nimmarit laitettu. Oona on täällä. Ja Vunekin on jossain, mutta se tulee sitten erikseen. Nyt odotetaan vielä, että onko tässä vielä jotain saatavissa tai tehtävissä. Puhut vielä, että ketään ei vastassa. Tästä se alkaa. Yksi puhuja perunutta. Se tarkoittaa, että ohjelma on vaan kello 2:00 asti, joka on sinällä ihan hyvä. Ehtiipähän kunnolla ainakin saunomaan ja muuta. Nyt alkaa just viimeinen puheenvuoro aiheena, niin kuin sanottiin, että aiheena on ääni. Mielenkiintoista settiä ja paljon itse taas semmoista. Nyt on ollut koko päivä semmoista, että voi soveltaa jotenkin meidänkin juttuihin, että vörttipäivä. Saivohan nyt saunottuu, puheet katsottuu. Kello on nytten minuutin yli perjantai, eli tällä uusi vuorokausi on jo elossa. Tuli mentyä sitten vesilinjalle kuitenkin loppua kohti. Huomenna uusi yritys. Ja nytten kuulopuheen mukaan tässä ihan vieressä Linnunlahdella olisi katukeiteringin piste. Niin mä aion nyt kyllä katsoa, saisinko mä sieltä vielä safkat napattua. Nyt oli sitten toinen päivä illusioni alkamassa. Eilen sitten tuli vielä käytyä hakemassa pizzakeskustasta, koska katukeitering oli näköjään kerinyt mennä kiinni. Joten nyt aion taktikoida. Ensimmäisen puheen alku on tunti 10 minuuttia. Mä kerkeen nopeasti käydä kaupassa, että mä voin yöllä sitten nautiskella mieluummin kauppajuttuja, ettei tarvii mennä minkään snägärin kautta. Mie on niin nokkela. Nyt on hieno Illusion tubekin käytössä. Mä vaan vaikeuttaa, kun tuolla lupaillaan vaihtelevaa keliä, niin mun pitää nyt varmaan ottaa niin tyyliin kollarit ja takki myös pakata mukaan siltä varalta, jos sillä tulee huono keli. Sitten mä on ärsyttävän rahata tuota reppua, mutta siellä paikan päällä onneksi on loksu, jos on lukko. Se on vaikeaa, kun pitää varautua. Focus now. Forget what led you here and change the future. Joo. Tämmönen päivä. Tällä hetkellä on seuraavaksi alkamassa puheita aiheesta Sotka ja Kalevala. Ei oo Sotka. Ei oo Sotka. Pelkkä Kalevala. Mä valehtelen teille heti aluksi. Kalevala sekoitut tänne Simpunkin, Skifiin ja Mekkoihin. Siinä paljon paremmin kuvattuna sama asia. Kiitos Mika. Elikkä heti oli ihan väärässä, kun luin vaan otsikon pikaiseltaan. Mutta tosiaan tämmöistä eventtiä seuraavaksi. Tästä on hirmu vaikea kertoa mitään tarinoita, koska täällä on puheita ja puheiden välissä kerkee käydä äkkiä hankkaamassa happea. Joten minä hyödynnän sitä. Mä valinkin todella mekkalaisen paikan tähän, mutta te saatte kyllä puhua minun virheen. Saanko mekin? Sulla on Miikka siihen. Päätät nää tervetuloa. Täällä on vierailijapäivä tänään. Morjens. Meneekö live-feediin? Ei oo live, kun nauhalla. Okei. Tässä on Miikka. Hyvää päivää. Vanhoja ohjelmointituttuja. Sitten Tuukka, vanhoja mediatuttuja. Sitten Meitsi, vanha ohjelmointikaveri. Koonarikuru. Ei voi sanoa koonari. No, toimari nykyisin.
tuttuja, voisi sanoa koodarikulut. Kollapik Coders ja Joensuun tiedepuisto. Onko ollut hyvä setti, Miikka, täällä? Tähän asti kyllä, että se on hirmun positiivinen yllätys, kun monesti voi olla hirmun pelikeskeistä, niin tällä kertaa oli just tämmöistä voi niinku soveltaa. Se sopii myös muihin, että myös perinteiseen ohjelmointipuoleen, että itse tykännyt kyllä. Joo, sama homma. Mäkin on viihtynyt ja etenkin niin iso kiitos Joensuun tiedepuistolle, että on järkkänyt tämmöisiä juttuja. Tää on hyvä homma. Enemmän tarvittaisiin tänne Joensuuhun niin tämmöistä, jossa pystyisi vaihtamaan kokemuksia, päästäisiin verkostoitumaan ja päästäisiin kertomaan omasta osaamisesta. Näinpä. Ja niitä on toivottavasti lisännyt tulossa, siellä suunnitelmia on. Kyllä, kyllä. Hei, mut hyvää iltaa kaikille katsojille. Hyvää kesää! Yes, rokkaillaan, peace out. Noniin. Hyvää vappua ja sillä. Morjens. Eiköhän siinä ollut tällä kertaa sitten. Joo, eipä tullut sitten kuvanneeksi mitään aftermatcheja tuolta Illusionilta muuta kuin, että kiva oli. Nyt on lauantaina jo podettu enimmät olot. Ja nyt sitten tuli vielä toimistolla pyörähtämään tässä sunnuntaina. Piti käydä vastaanottamassa tämmönen isoa tilaa varten. Ja sitten näitä minun vanhan kunnon, sitten kun on oma kämppäjuttuja, mitä on säilyttänyt tällä toimistolla. Eli tämmönen 2000-luvun alun hieno DVD-soitin, jonka pointtina on olla mun TV-pisteen kajarit. Ja sitten reppuun nyt on pakattuna Pleikka 3, joka on tällä toimistolla ollut kans tyyliin siitä asti, kun tää on ollut olemassa. Ja sitten noin kaiuttimet tuohon settiin. Ja tänään sitten voisin niitä yrittää vähän viritellä paikalleen. Mutta nyt mä oikeastaan taidan lähteä täältä pois, koska mun pitää noita kaiuttimia varten lähteä vielä Claes Ulssonille ostamaan se auksipiuha ja yksi ylimääräinen kaiutinpiuha. Koska se suppari, mikä oli viimeksi suoristamassa sitä mattoa, on tosta setistä ja se on mulla ollut näyttötelineenä. Mulla on jutut niin sekaisin toimisto ja kämpän välillä. Aina sanotaan, että ei pitäisi pitää asusteessa liikaa samaa väriä. Onneksi mulla on nää pelastamassa. Ei ole yhtään liian harmaa tällä tavalla. Muuten se on todella hyvin. Mutta tää piruissuppari on näköjään mennyt ajan saatossa rikki. Olin senkin näköjään unohtanut, että kun noi tulee tuolta niin tällä liitännällä. Mä en oo sitä muistanutkaan, että ei noi takakaiuttimet ja edes toi keskikaiutin ei tee mitään. Eli kaiketi ilman kunnon liitäntiä se toimii vähän niinku 2.1. Sittenpä etsimään jostakin supparia, niin saa edes sen hyödyn irti. Well, there comes a point where it starts being an excuse almost. Yes. It's like some part of you isn't sure that this is what you want to do or that you can do it. Yeah. And if you try to do it, maybe you'll prove that you're wrong. The other thing that's crippling is that feeling of it's not going to be good, or it's not going to be good enough, or you start second guessing yourself. And that's the thing you need. That's the voice in your head that you need to just fucking silence. Aika puhutteleva, että niin Justin Roiland ja Alex Hirsch on niin kuin tarinankerrollista ja muuten niin kuin vähän tämmöisiä idolin tapaisia, että ne osaavat sen jutun tosi hyvin. Ja he on aloittaneet kans siitä, että tee vaan jotain, niin se on se lähtösuunta. Mä oon onneksi niin kuin jo löytänyt sen, että mitä mä haluan. Mä haluan työpuolella tehdä, mä tykkään koodata, mä tykkään tehdä IT-juttuja. Se on plus. Mutta tää on jotenkin tämmönen lisäjuttu, että mä oon halunnut näitä videoita tehdä jo pitkän aikaa. Tää vlogi oli eka askel siihen. Mun piti tätä ensin hieroa niin kuin paljon pidempään, kun mä lopulta hieroin, koska se ihan ensimmäinen pätkä, mikä oli niin kuin, oliko se nyt viikolta 12-2017, mä olin sitä ennen viikon fiilistellyt, että mitenköhän mä osaisin tehdä näitä, ja sitten mä vaan päätin, että mä vaan rupean tekemään. Pahin tilanne on, että kukaan ei niitä kato, ja onko se nyt lopulta sitten oikeastaan niin kauheata. Ja sitten just tämä, että mitä jos ne ei ole hyviä. No mun pitää katsoa useamminkin vaan näitä, mutta tää oli nyt aika puhutteleva, että niiden normaalien videoiden tekemiseen ehkä mun pitää ruveta niitä ensimmäisiä kokeilemaan, vaikka mulla ei ole kunnon taustaakaan, nimenomaan kokeilla vaan tehdä. Laiskan sunnuntain pyörimisestä tulee aina joskus ihan ihmelöytöjä tehtyä itsestään ja maailmasta. No, nyt tuli sitten taas se sama ongelma. Äskeistä jutusta motivoituneena, niin mähän voin vaan tehdä asioita. Ulkona on ihan älyttömän hyvä keli tällä hetkellä.
Mä oon täällä niin nyt vaan ilmastointilaitteen läheisyydessä. Yritän napata ilon siitä, että on viileä. Ja silleen mä haluaisin mennä pihalle, mutta mulla ei ole mitään käryä, mitä mä teen siellä. Ehkä se ratkaisu taas tässäkin tilanteessa on, että mä vaan otan fillarin, mä vaan meen keskustaan, yritän hengata siellä. Ehkä nappaan seinältä otamatonen mukaan ja rokki-ihmiset tulee jammailemaan. Tuo osa nyt harmittaa ihan suunnattomasti. Siis tuossa on niinku todella kivan näköistä maisemaa tarjolla, mutta tää kameran optinen zoomi ei riitä, niin se rajautuu hirmu huonosti. Mä kyllä niinku näihin justiinsa, näihin ihan niin tämmöisiin idyllisiin timelapse-sessioihin kyllä haluaisin sen paremman kameran. Mä olisin itselleni luvannut, että koska Gearilla ei ole väliä, niin ellei jostain syystä vaan löydy parempaa järkihintaan, tai sit kun tulee 100 tilaajaa kanavalle, niin se on semmonen raja, että okei, nyt pitää olla kunnon kamera. Eikö se ole ihan nättiä Joensuus välillä? Tän piti olla nyt se mun hieno master-shotti, mitä mä tän reissuun oikein suunnittelin, mutta mä unohdin, että ei meillä ole enää toria. Joten ei tuonne mitään näy. Mä en tiedä, että missä puistossa porukka sit oikein hengaa, vai onko ne siellä alueen luona. Seikkailu jatkuu. Tää on ihan hirveästi ihmisiä.